Hei kaikki, pieni ilmoitus. Laippavien tuotteita pian saatavilla. Lisäinfoa seuraavilla videoilla. Jahu! Rauski, mitä sä peilolit siellä kapealla vai tuo? Sä tulit mun kuvassa sieltä yläpuolelta. Mä ajattelin, että sä tapoit sinne jonkun. Mulla vaan sussataan niin siitä, että mä tein tehtäviä. Tulit sieltä oikein. Sä vaan menit, tulit niinku ekaa mua vastaan ja sitten tulit niinku taas vastaan. Mä silleen, Ja sä luulet, että mä tein siellä. Mä näin just venttaava. Valdo, oliko Roski sun kanssa tuolla elektrikaalissa sun kanssa äsken? Ei kyllä ollu. Niinku nähdään mä olin siellä yläpuolella siellä elektrikaalissa kyllä, mut... No sä tulit siihen, siihen myöhemmin, kun mä olin siellä. Mä tiedän mitä sä... Mä en nähnyt kyllä mitään venttausta, mulla oli täski auki. En mä nyt oo elektrikis enää. Rauskia. Se on selvä impostori. Mennään yhdessä. Ei kannata kyllä kaikki yhdessä. Kuulostaa aika hirveeltä. Mennäänpäs yhdessä. I like this. Yeah. Teillä on minua, että Rauski ventaa minun erään. Mennään yhdessä! Vittu, kun me tapettais joku. Hienosti tapoit mulle low-wakelle ja annat suu. Kiinni jäit. Voitko vittu tehdä jotain muuta kuin seurata mua? Mut voikaan joku kattoo, että mä puhun totta vittu. Vittu, eiks teillä kenelläkään nyt on min... Minikonsänni! Mun minikonsänni! Mitäs tapahtuu? Kolme silminnäkijää, Ruulanko. Haluut sä puolustaa itse? Mitä se, mitä se tapahtuu? Vahinkolauka, en minä tahalla niin. Mira Hoku, hyi helvetti. Hyi helvetti. Tässä ei tuu käymään hyvin. Mä sit tiedän mitä saatana juttuja näissä tehdään näissä. Do you like sushi? Oho. Eli reaktorilla oli ruumis. Reaktorilla? Ja, kyllä, ja siinä oli jotain muitakin ympärillä. Mä menin tekemään sitä kristalliquestia ja se tapettiin siihen Simon's questin viereen. Minkä ruumiin sä löysit? Mä en ole varma. En mä nähnyt, valot oli pois. Me tulin kafeteriasta vending machineilta, niin Ilari tuli vastaan, siinä, just no, sinä. Niin. Okei, no sitten me voitaisiin heittää Ilari pois. Hello. Niin mä uskoisin. Mitäs? Onkohan meillä kaksi impua vielä? Koska kaksi. No meillä on todellakin kaksi impua vielä. Niin, sitä mä tossa. Vai joo, ei kun hetkinen. Toi oli aika pitkä kunni, mut. Siis tossa on mennyt aika paljon aikaa. No mut, jos, ketkä nyt oli reaktorilla? Tuli sieltä justiinsa painamaan nappia. Ja sä sanoit, että Skei oli siellä. Joo, tai sitten mä en nähnyt Skeitä siellä, ja sitten mä avautin... Mä en nähnyt sua siellä, mä näin sitä onnistaan tiikottamineissa. Mä juoksin siis sinne Yyn, niin kuin sinne ihan ylös. Tekemään tätä reaktoria ja Piksu ei ollut siellä, niin mun oli pakko, niin, totta kai se sitten on kuollut sinne reaktoriin. Ja jos Skei tulee sieltä, niin se ei missä. Ja huom, nopeasti täskit, me puttuin. No nopea nyt, joo, tehkää ne täskit. Mä kun vaan siellä O2-säskit. Tehkää nopea täskit, hei. Dalla, teet nopea täskit. Aha, okei. Niin. Oh man. Klik. Se oli nopea. Siihen löytyyhän se ruumis, tää tapettu se vitun node. Mulla on täydellinen alibi tällä kertaa. Että kaikki meni medbayhin. Minä, ja mä olin raketilla lukkojen takan. Mä ruusin miettimään sitä, että siis juoksit sä aivan heti, skippasit sä ne kaksi juttua ja juoksit suoraan medbayhin päin. Mitä sä selität? Kaksi juttua? Niin siis ne... Siis spaceshipissä ne täskit. Mulla oli vain oikeanpuoleinen. Eli avain. Eikö aini joku, eihän niitä ole. Niin, ja miten mä tapaan jonkun... Miksu mä hirtan sut? Mä hirtan sut. Kuuletko sä? Yks on kuollut. Kaikki puhuu paskaa koko ajan, ei miettimään mitään. Piksu puhuu puolet ajasta paskaa. Oho. Hello. Nyt se hirnu tapettiinko? Kuumakalle, mistä sä tulit siihen elektrikaaliovelle? Mä olin siellä vasemmalla puolella sitä vitun fuelaamassa.
Eli sä teit fueling taskia. Se tarkoittaa, että se on pitänyt käydä torakessa, että se on voinut tehdä niin. Se, jos ruumissa on torakessa. Silloin kun mä... Saamaan muuta. Mä äänestän nekin kuumakalle. No niin, no innocentti ulos. Kivaa. Oh no! Anyway! Vittu, tää on naurettavaa. Vittu piksu. Piksu estää mun pääsyä elektrikaaliin. Piksu jäi odottamaan sitä, kun mä painan nappulaa, sit tulee reaktori. Sit se juoksee mun kanssa ihan vitun omituisen näköisesti tuolta oikeasta kautta. Mä epäilen sun edelleenkin siitä sun alibiutuusta. Mä olin poralla ja yksi tappo tapahtui. Jos mä kuolen, se on Rauski. Jos mä kuolen, se on Piksu. Jos mä kuolen, se on minä itse. Mennä Piksu käteen. Vittu, mä olin just tappamassa. Hävitin Rauski. Mennä käteen ja mene sinne spesimeniin. Skelee. Jätin jalan päälle. Voi vittu oikeesti, mä jätän ton Mekskännin kohta tekemättä, saatanaa. Joku sanoi, että mä oon epäilyttävä, mä en anna sen mennä ohi tällä lailla. Kele, mä äänestän sua ihan vaan kohta sen takia, koska saatana, mä haluun tehdä sen vittu Mekskännin, ymmärrätkö? Hei, puolustus. Mutta... Roti Piksun. Hi. Tiedätkö sitä mitä? Mä en pystynyt tehdä Mekskänniä, koska siinä lukee... Siinä Mekskännissä luki Waiting for Skyus, se oli jäänyt jotenkin bugaamaan. Okei, ikinä päätyy skanniin. No niin, Piksu, Rauski, pulustuspalvelu. VIP escort. Protect the VIP until they exfil. Assume all contacts are hostile. Mä kadotin kohteen. Kyllä nyt harmittaa. Uh-oh. Piksu, we lost the target! Oh, ei! Nyt on tappo tapahtunut. Ei, nyt on paha. Asset requirement. Nyt on huolestuttavaa. Nyt on hulustettuvaa. Onko target elossa? Kyllä on. Ergemensi meeting. Nyt tarvitaan minced meat. Okei, ruumis oli tuolla spesimenin... Joo, ei! Passaraan! Romosomi, se oli itse. Ei, se oli Romosen juoksusjatomäin. Kuka se on se, jolloin se alieni petti? Romosomi. Se tuli ylhäältä tiikon dominationista meitä vastaan. Ah, siellä. Sillä sekunnilla, kun Sara jää yksin, se kuolee. For all I know, Piksu on saattanut tappaa se ja sit lähtee vaan, ei vittu, missä se on? Mitä nää sähköt nyt pelaa? Mihin se mine nyt hävis? Mä oon vitu Enigma alkaa taas nähnyt niin koko vitun peli. Aa. No vittu. Piksu! Terve. Hetkinen, mitä? Sä reportasit sen ruumiin. Se oli patukka. En siis patukka tuli sieltä alhaalta. Vittu, sä oot välillä ollut gone mun kuvastani. Mä en kyllä patukkaa nähnyt. Ei no, vittu, et sä kyllä niin pahasti olis voinut tappaa. Heitä se patukka nyt helvettiin. No, se on varmaan se satana Saran tappaja. Hui. Vittu, se on mikä rikkeru. Se oli hyvä. Zirosa. Vittu. Sara, kuka tappo? Patukka tappo. Saatana. Kun sä lähdit, mä niinku valot meni pois, et mä niinku yritin etsiä, että mä en löytänyt teitä enää. Mä yritin etsiä sua. Sara. Mä kuuntelen nts, nts, nts. Mulla on hienot uudet rockatin kuulokkeet tossa noin, kato. Kato, kun ne kivasti hölskyy tossa päässä. Mä oon pahoin pelkää, että mä oon se, joka kuolee nyt. Thank god. Romosomi, mitä sä teit? En mä kerennyt tekee melkein mitään siinä alussa. Siinä on meidän suspect. Valot meni kiinni ja... No, kyllä sä ehdit yhden asian tappaa. Kuunteletko oikeesti Rauskia noin kovaa? Mä haluan... mä en ehtinyt mitään. Tää mies ei edes puolusta itseään. Jos ei tossa ajassa ehdi jotain lähteä edes tekemään ja sun puolustus on, en mä nyt ehtinyt, niin kyllä se aika obvious on, että sä et vaan keksi tekosyytä sun hyvin nopealle tapolle. No en mä tiedä. Mun mielestä se reikä siinä maassa vaan näytti tosi hienot ja sen takia mä seisoin sen kohdalla. Vittu.
Mä olin vaan tekemässä äsken elektrikaalis vittu. Kukaan ei korjaa. Romosomi piksu, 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 romosomi piksu. Romosomi sekä myöskin piksu. Molemmat niistä. Piksu. Molemmat niistä. Kato, sen takia se oli niin pillastuneena siinä vaiheessa, kun mä sen mun kaveriin koitin syyttää. Kuule, teillekö oikeesti rauskia tolleen? Mä juoksin siellä. Me mentiin kaikki siinä. Oli Enigma ja joku muu. Me mentiin tekemään ne vitun common taskit siihen. Siinä ei ollut piksu eikä romosomi. Mä kiersin sieltä oikein kautta pitkältä. Ja mä menin korjaan valoja. Siinä oli ovet kiinni. Sinne, ja mä jään tekemään Teslaa. Mä ehdin tekemään sen koko vittu Tesla, kukaan ei tee valoja. Mä menen avaamaan sen elektrikaali oven, ja mitä mä näen siellä? Kaikki vitun nappulat siitä valaistuksesta on laitettu alas. Tämä en tiedä mitä romoos me jäi siihen tekemään, kun me rinkirunkattiin sinne niitä valoja koko 10 sekuntia. Mä ajattelin, että mä antaa olla, anna sen tehdä sen. Romosomi piksu. Ja mä edelleen ehdottaisin romosomi ensin ulos. Ei me tarvita crewmateja muutenkaan, jotka ei vittu tee mitään ja sitten ei tiedä mitä tekee ja ei ehtinyt tekemään mitään. Ja sitten ei edes laita valoja päälle vittu. Tekee nopeammin sit ghostina sen saatana täskit, jos niitä oli. Get off my plane. Joo, piksu jäi kiinni itse peus. Näin mä vähän ajattelin. Paska ajoitus. Hei voitteko auttaa mua? Mulla meni vähän ohi äskeisestä pelistä. Kuka se oli, kun sanoi, että romosomi ja piksu? Kuka se? En mä tiedä. Sen sanoi? Joku vitu valopää. Kuka se? No, oisko ollut toi patukka? Joo. Ei! Ei kun olen minä! No nyt on porukaa. Vokki jupeskelee maito. Vokki jupeskelee maito. Piksu ei oo tässä. Vokki skelee jupe maito. Missäpä ruumissa? Storage. Siellä. Vokki oli juoksemassa silloin pois O2:sta ylöspäin. Piksu oli ainut, ketä mä ikinä nähnyt menevä sinne. Se on totta. En mä tullutkaan sinne, kun mä juoksin suoraan alas siitä chartilta. Mikä sä menet sinne alha, piksu? Hei, kuka sanoi, että se tuli just äsken alhaalta? Oliko se Vokki? Joo, sä varmaan venttasit sinne. Siinä tapauksessa. Kyllä mä venttasin. Jos se oli Storagen sisällä, sä oot tappanut. Mistä arvasit? Joo, minä venttasin kyllä. No. Myös se on tapettu Storagen sisällä. En vitus, no niin just. No enää sano, että joo, niin venttas. Minkä takia? Tapettu, okei, no niin. Mä sanon jatkossa joka kerta, että mä venttaan. Tapetatko se piksu kanssa? Mikä se syy? Se on ollut myös ulkona. Eikö te tiedä, että curfew on voimassa? Se on kyllä epäilyttävää, että piksu oli ainut, joka ei ollut siellä päinkään, ja sitten tämä ruumi on tapahtunut, että se onkin totta. Piksu, sanotko nyt ketä? Minä äänestin piksu. Kuten mä sanoin, kaikki ulkona oli, että tapetat. Kaikki ulkona? Miksi Mokki siis kuoli? Jos se oli piksu ja Mokki. Tämä on impostorani. Sähän sitä Mokkia syytit, Rauski. En mä edes syyttänyt sitä. Mokki ei ole sun käsissä! Kiinni jäit. Se oli Mokkia piksu. Tää ruumis oli... Okei. Mä menin tossa alus kameroille. Sinne tuli Roosa. Valot meni. Sinne tuli Foktor. Jonka jälkeen mä menin korjaa valot. Siellä ei ollut muuten kukaan muu. Et, kiitti jätkät. Sitten mä juoksen takas, niin Roosan ruumis on sen Security Cams näytön edessä. Voin kertoa semmosen hauskan iltasadun, että tää tappo just tapahtui, ja tää on Rauskin self-reportti. Siinä ei voi pitää paikkaansa. Kyllä se voi pitää paikkaansa. Se just välähti se Securityssä, ja sitten tuli reportti samaan. Ei se voi pitää paikkaansa, koska mä kävin tässä välissä, kuten sanoin, korjaamassa valot. Kenelläkään mulla ei voi olla sitä alibi. Mä tulin takaisin, niin Roosa oli siinä vaiheessa kuollut. Ja sä uskot tota... Tää on se syy, miksi mä selitin sen, mitä tapahtui. Ja ottakaa huomioon tässä nyt. Crewmateit, että meillä on kaksi kuolemaa tässä tapahtunut. Äänestäkää Rauski. Mä äänestän Foktori. mä tiedän, mitä mä näin. Se on Foktori. Aivan varmalla yksi niistä. Kukaan ei puhu mulle. Foktor sus. Sitten mä vastaan jotain, niin vastasit vähän kyllä liian myöhään. Miksi sä luulet, että mä syytin sua, Foktor? Häh? Oi, tuntupa! Niin. Ja teit oli vielä kaksi, mitä vittua. Mitä mä tein, kun mä olin armeijassa?
ei, se oli vahingon, saatanan pikanäppäimet. Tuota puhutaan nyt, mä oon vähän huolestunut. Mitä vittua? Kolme tyyppiä ventin päällä. Onks ne tästä vitusta? Eikä me tiedetä, kuka se tahtoi täkki on. Ei vittu. Mä seisot se, Ventti täski. Every night in my dreams, Hidimis and Visu. Joo. Ei. Mitä saa tapaa? Tuu. Vaikki. Ai vittu. Ai säätänä. Ai vittu. Se yksi tappo, kun tuona kaikkina aikana tapahtui ja mä näin, kuka sen teki. No, jos sä niin sanot, niin miksi sä tulet sitten vasemmalta reaktorilta poispäin? Siksi just, koska mä tiesin, mihin se tappoi sen. Sitä ikkunasta, mikä on vasemman reaktorin alla, näkee sisälle just sen verran, että joku menee venttiin. Ja tiiäks, Paekki, mä en olisi ikinä uskonut, että sä oot tappanut sinne ketään, jos et sä olis mennyt ventistä, jos sä olisit vaan juossut käytävää pitkin. Ai että, tää oli hyvä. Miksi? Saanko purkaa aggressiota niin näin alkuun? Toi on ihan sairaan tyhmää, että minun impostor-visionillani minä en näe siitä ikkunan läpi yhtään ketään. Ja sitten crewmate näkee, että jää veittäsi. Uusi meta, ei hitto, me niin löydettiin. Uusi world meta. First. Ei jumaan kautta tätä peliä. Oi. Kerrankin elossa. GL. Miksu! Ketä siinä minä, oli? Jeb ja Misti. Joo, mä näin tota. Mä veikkaan, että se on Misti, koska se oli taimpana. Se oli just puoli sekuntia nopeampi painaa reporttia. Misti oli viimeinen, joka lähti alukselta. Misti oli viimeinen, joka lähti alukselta. Piksu juoksi meitä vastaan. Niin, mutta mä en ehtinyt sen valopaneelille. Niin, ei se ehtinyt tossa ajassa. No siis, mä en voi itteeni puolustaa millään tavalla, koska mä olin siinä kasassa. Jebi, ei mine. Mä en olisin reportannut. Jebi, ei mine. Hei, hei. Ois ollut ihan kiva pelata. Tää on kyllä pirun pahaa, kun ei tiedä yhtään, että... Se oli outo kommentti antaa crewmateinä. Tää on kyllä harmi, kun ei tiedä. Piksu tietää jotain, sen takia se sanoo sen. Etään Piksu. Miten sä kerkisit painaa sitä? Koska sä et edes yrittänyt. Tai sit sulla oli sabotaasi auki. Heitään Piksukin samalla. Ihan vaan perustuen siihen, että valot menee ja se juoksee yläoikeaan suuntaan. Mut se huomasi, että mä ja Misti ollaan samassa. Se koitti metsästää jotain tappoa sen valojen aikana. Trust ei, me. Todellakaan. Trust me. Ja se kommentti, minkä se antoi äsken, se on kyllä harmi, että ei tiedetä tai jotain tällaista paskaa. Se on niin impostor-kommentti, kun voi olla. Häh? Voitte vaikka sen jälkeen heittää mut, jos tää on väärin, mut mä olen niin varma, että Piksu on yksi tappaja. Ei. Joo. Kyllä. Ei, älkää kuunnelkaa sitä. Ei. Tota se sanoo aina, kun se meinataan heittää pois tämmöisessä vaiheessa. Se on niin impostor sen liikkeistä perustuen, sen kommenteista. Kirjallisesti lähdin takaisin katsomaan, että ketkä siellä päin nyt oli, ettei siellä tapahdu mitään tappoa. Sä lähtisit? Koska mä näin jo, että sinne vasemmalle meni vaikka kuinka paljon porukkaa. Miten se auttaisi sua lähteä crewmateinä, kun valot on pois katsomaan yhtään mitään? Sä tiedät, että se on helvetin itsemurha mennä sinne. Sä et näe yhtään mitään, sä et saa selville yhtään mitään. Ei, mutta mä voin reportata. Saanpa, koska mä tiedän, ketkä vasemmalle menee. Jos sillä on ruumi, se mä voin reportata sen, sen jälkeen mä voin päätellä sitä, ketkä vasemmalle. Okei, mä uskon saa. Minkä takia sä jäät nappulaa? Me heitettiin Jebi, joka on sun kaveri, ja nyt se on harmittaa se peli. Okei? Se on harmittaa, koska sun impostor kaveri on heitetty pois. Ei todellakaan. Ja sä halusit tasoittaa tilanteen itsellesi jatkoon varten.
Sä tiedät, että se on, pitää paikkansa. Sä tiedät, että mä oon oikeas. Ei mitään, ei pidä, otetaan uusi peli. Otetaan uusi peli, että me saadaan se kaksi impostoria taas. Unlucky. Mut ihan tarpeen on tehdä 50-50, koska se ei ole minä. Tuli Jebi. Ja se on Piksu. Mistä sä voit tietää, että se ei ole minä? Mistä sä voit tietää, että se on minä? Ei ole minä tai kukaan muu niistä, jotka siellä vasemmalla silloin. Koska sä et reagoinut yhtään mitenkään siihen, että crewmate heitettiin ulos. Jos se olisi ollut crewmate. Mistä mä tiedän? Onko... Mä kirjaan se on kyllä harmi, kun ei tiedetä. Näin. Niin, koska ei sitä voi tietää varmaksi, mutta kerran se tehtiin. Mä tiedän. Mä tiedän sut. Mä tunnen sut. Mä tiedän sun postilaatiko. Banaani, onko sulla popcornia? Ei oo popcornia, sori. Moi poppari. Täältä löytyy. Ja seuraavaksi Rauski. Hyväksyn tämän. Piksu, miksi olit impostor? Oisko please, please, oo Piksu? Piksu, please. Sori, mulla ei ollut ollenkaan paikkoja, Piksu, tossa missään kohtaa. Siinä oli koko ja porukka ihan ruuhkina. Siis et sä tehnyt mitään vikaa. Roski syytökset meni ja vaan aivan täysin persettä, mutta ne silti onnistui. Niin vissiin.